Mulla on kädessä ihan perus yhden käden vapa, eli tarkemmin sanottuna 9 jalkaa ja 6-luokkainen. 6-luokka kertoo, että kuinka painavaa siimaa tämä vapa heittää. Katsotaan ihan perusjuttuja alkuun. Ensinnäkin, miten tästä otetaan kiinni? No, yleisin ote on, että tuo peukalo on tuolla vapan kahvan päällä etusormi vastakkaisella puolella. Toinen yleinen ote, mitä näkee, on sitten, että tuo etusormi menee tuohon vapan kahvan päälle. Sinänsä ei ole hirveästi merkitystä, kumpaa käyttää, vaikka nämä vähän eroakin toisistaan, kunhan käyttää sellaista otetta, mikä itselle tuntuu hyvältä. Ensimmäinen heitto, jonka opetan, on rullausheitto. Ja se on kaikista helpoin heitto, mitä on olemassa. Näyttää tältä. Tässä heitossa ei ole mitään muuta kuin etuheitto. Ja sen takia se on niin helppo. Eli tullaan ihan hitaasti tänne taakse, pysähdytään tässä ja heitetään etuyläviistoon. Eli ei heitä sitä siimaa taakse, vaan raahataan sitä tässä veden pinnalla taakse. Vavan kärki nousee ylös. Käsi tulee suunnilleen tähän poskenkorkuun. Ja nyt tärkeää, että vapa voi olla hieman kallistettuna tuonne taakse, mutta ei liikaa. Eli yhden käden vapaalla ei missään nimessä saa käyttää liikaa rannetta. Koska jos käytetään liikaa rannetta, tämä vapaa ei enää taipu ollenkaan, vaan se taipuu täältä ranteesta. Tarkoitus on taiputtaa vapaa, joten pieni ranteen käyttö on sallittu, mutta ei liikaa. Eli näyttää suunnilleen tolta. Siinä oli tarpeeksi rannetta perusrullausheittoon ja muutenkin tähän etuheittoon. Ja jos tarvii vähän apua alkuun, niin voi jopa kokeilla niin, että pistää ton peräpään tuolta vavasta tuonne hihaan. Ja tässä näkee sen sopivan ranteen käytön määrä. Eli tätä enempää ei pitäisi käyttää. Tämä on ihan passeli. Tietysti kun lähdetään kalalle, niin eihän me sitä tuolla hihassa pidetä. Mutta siinä näkee sen, että kuinka paljon sitä rannetta saa käyttää. Eli heiton lopussa pieni ranteen kääntö. Pysäytetään korkealle ja tähdätään ylös. Eli tullaan hitaasti taakse, vavan kärki ylös. Tähdätään etuyläviistoon tuo heitto. Terävä pysäytys. Ja perhon heiton pitäisi aina olla kiihtyvää, eli lähdetään rauhallisesti ja kiihdytetään sellaiseen hyvään terävään pysäytykseen. Eli rullausheitto. Rullausheittohan on hyvä heitto myös ihan kalassa sitten, kun tila loppuu, eli takana on vaikka puita. Niin meillä ei ole siimaa tän enempää selän takana ja pystytään tekemään se heitto sinne veden päälle sitten. Yliolan heitto on varmasti se kaikista käytetyin heitto, varsinkin näillä yhden käden vapoilla. Eli näyttää tältä. Nyt tehdään ihan takaheittokin tuonne selän taakse. Siima menee ihan täysin suoraksi selän takana ja siitä tehdään etuheitto. Muutamia tärkeitä pointteja nyt tässä. Tän voi harjoitella joko nurmikolla tai niin kuin me ollaan tässä veden äärellä. Ja nyt veden äärellä on varsinkin todella tärkeää, että aina aloitetaan siima suorana ja vavan kärki alhaalla. Eli aina pitäisi olla siima täysin suorana, kun lähdetään tekemään heittoa. Ja nyt tällaisella kiihtyvällä, rauhallisella liikkeellä lähdetään nostaa sitä siimaa sieltä vedestä. Eli ei revitä sitä hirveällä vauhdilla saman tien sieltä kahdesta syystä. Heitto ei onnistu kovin hyvin näin. Ja toinen juttu, tässä tulee todella iso ääni ja pärskeet tuolla vedessä, eli se varmasti säikyttää kaikki kalat myös. Eli lähdetään itse asiassa aika hiljaisella vauhdilla ja kiihdytetään se tuonne terävään pysäytykseen tuolla takaheitossa. Ja nyt perinteisesti tässä on käytetty sellaista kellotaulua, joka itse asiassa toimii tässä alussa tosi hyvin. Eli takaheitossa voi pysäyttää suunnilleen kello 1 paikkeille. Ja etuheittolla tähdätään vähän alemmas, noin kello 10. Eli vavan kärki pysähtyy ja vavan kulmasi suunnilleen kello 10. Eli takaheitto tähdätään tosi korkealle ja etuheitto vähän matalemmalle. Näyttää tältä, kello 1, kello 10. Ja yleisin virhe, mitä aloittelijoilla tässä tulee, on, että käytetään liikaa rannetta, eli näyttää tältä. Eli sekin se takapysäytys menee liian ales, ja toiseksi se muutenkin käytetään liikaa rannetta, eli taivutetaan ranteesta, ei taivuteta vapaan, ei hyvä vaihtoehto. Jäykistetään se ranne, ei käytetä sitä liikaa, ja taivutetaan sitä vapaa. Ja heitto onnistuu huomattavasti paremmin. Eli siima suoraksi, vavan kärki alhaalla, kiihdytetään sinne takaheittoon, stop, ja etuheitto. Ja nyt häiritsee aika paljon, koska tuossa kävi sellainen 4 kilon meritainen pinnassa. Tekin näette noin rinkulat tuossa. Joten hieman meni keskittyminen tässä. Se kävi nyt oikeastaan aika rohkainen meritainen just tuossa. Näitte sitä? Kävi se, noin renkaat tulee siitä. Kävi ihan rauhassa. Eli takaheitto pysäytetään kello 1, etuheitto kello 10. Ja tosi tärkeää tosiaan, että tähdätään se takaheitto tuonne tosi korkealle. Parista syystä ensinnäkin siitä, että jos on vaikka puskia selän takana, niin se siima saattaa mennä pikkasen niiden yläpuolelle eikä ongelmia. Ja muutenkin eihän me haluta, että se perho ja siima siellä kopisee nurmikossa tai kivissä selän takana. Ja nyt sitten monesti kysytään, että kannattaako katsoa sitä takaheittoa tässä. No periaatteessa voi katsoa,
ei sitä hirveästi ole hyötyä. Totta kai siinä näkee sen ajoituksen, että siima menee suoraksi ja se on tosi tärkeää. Eli näkee, että siima menee täysin suoraksi ja sieltä tehdään se heitto. Mutta se voi kyllä tehdä ihan niinkin, että katsoo koko ajan eteenpäin, koska tässä tämä linjaus pysyy koko ajan hyvänä. Eli yksi tärkeimpiä asioita perhoheiton kannalta, että jos takaheitto menee suoraan selän taakse, niin etuheitto menee täysin vastakkaiseen suuntaan. Ja silloin kun ruvetaan katsoa sitä takaheittoa, niin monesti käy näin. Eli käännetään tätä olkapäätäkin ja koko heitto rupeaa kääntyä tuolla sivuttaissuunnassa. Ja nyt tämä ei ole enää kovin tehokasta tämä heittäminen. Eli mieluummin varsinkin tässä alkuvaiheessa ei katso sitä takaheittoa. Ja sitten kun se pystyy sen linjauksen pitämään hyvin, niin ehkä voi rupea sitten katsoa siellä varsinkin pitkissä heitoissa, että kun se siima suoristuu. Nyt jos lähdetään vaikka kirkkaisiin vesiin kalastaan, niin on tosi tärkeää, että näkee sen kalan koko aika. Jotenka siellä varsinkin tulee tosi tärkeäksi se, että pidetään ne silmät siellä kohteessa, eikä katsota sitä takaheittoa. Eli suosittelen kyllä opettelemaan niin, että oppii sen ajoituksen ilman, että tarvii katsoa sitä takaheittoa ollenkaan. Aliolan heitto on yksi tärkeimpiä heittoja, on kyse sitten yksikätisestä tai kaksikätisestä. Ja opetan tämän aliolan heiton tarkemmin kahden käden vavalla, eli sieltä voi katsoa tarkemmin nämä vaiheet. Nämä meni tosiaan, että se oli 4 vaihetta, nosto, takaheitto, ankkuri ja etuheitto. Nyt mä näytän yhden muunnoksen tästä aliolan heitosta, joka on snake roll. Näyttää hienolta tällaiselta tempulta, mutta itse asiassa on ihan käytännöllinen kalastusheitto. Eli aloitetaan tuolta ja nyt yksinkertaisella liikkeellä pystyy kääntämään vaikka 90 astetta tätä heittoa toiseen suuntaan. Eli nopeasti pystyy kääntämään vaikka poikkivirtaan heittoa. Eli snake roll. Aloitetaan aina siima suorana, vavan kärki alhaalla. Vavan kärki lähtee tekemään tällaista nostoa, josta tehdään tällainen ovaali. Eli nosto ja vavan kärki tekee tällaisen ovaalin. Ja vavan kärki, niin kuin kaikissa aliolla heitoissa, se menee ylöspäin siellä takaheiton lopussa. Lähdetään alhaalta, pyöräytetään tuolta, vavan kärki ylös, odotetaan, että siima osuu veteen ja tehdään siitä etuheitto. Eli nostetaan tuonne ylös tuo ovaali, siima osuu veteen, tehdään etuheitto. Tehdään pari kertaa se. Lähdetään tuolta, nosto, tuo ovaali, siima osuu veteen, tehdään se heitto. Kun haluaa tehostaa tätä heittämistä, varsinkin yhden käden vavoilla, niin kannattaa opetella niin sanottu kaksoisveto. Eli nyt kannattaa katsoa, mitä mä teen tällä vasemmalla kädellä, eli siimakädellä. Sekä takaheitossa että etuheitossa mä vedän tuota siimaa, jotta mä saisin pikkasen lisää vauhtia, siimavauhtia. Ja toisaalta mun ei tarvitse työskennellä tällä oikealla kädellä ihan niin paljon. Eli jos mä teen pelkästään tällä oikealla kädellä tämän heiton, niin mun täytyy pistää paljon enemmän vauhtia tuohon heittoon, jotta mä saavutan saman asian, kun mä käyttäisin kahta kättä. Nyt oikean käden ei tarvitse työskennellä ihan niin paljon, ja mä teen kummallakin kädellä tätä työtä. Ajoitus on kaikista tärkein tässä, eli tämä vetäisy tulee siellä ihan heiton lopussa. Ja se pysähtyy samaan aikaan, tai oikeastaan tämä vasen käsi ei pysähdy ollenkaan, vaan se käy vaan siellä alhaalla, ja saman tien rupeatte syöttää sitä siimaa takaisin. Takaheitossa nämä kädet tapaa täällä takana, lähdetään tekemään eteenpäin sama juttu, ja siellä tehdään myös ihan siellä heiton lopussa se vetasu, ja taas ruvetaan syöttää sitä siimaa sinne heittoon. Ja tehdään taas taakse sama juttu, kunnes sitten ammutaan se siima sinne kohteeseen. Eli näyttää tältä, vetasu annetaan siimaa, vetasu annetaan siimaa, eli tämä on ikään kuin alas ylös liikettä, alas ylös, alas ylös, alas ylös. Ja suuntaus tässä on niin, että kun tehdään takaheitto, niin vedetään tuonne etuviistoon, ja kun tehdään etuheitto, vedetään tuonne takaviistoon, eli aina vastakkaiseen suuntaan. Eli kaksoisveto tehostaa heittämistä ihan millä vapaluokalla, tai kalastetaan sitten pintaperhoilla tai isoilla striimereillä merellä. Ja alkuun saattaa auttaa se, että ottaa pikkasen yliluokkaisen siiman. Nyt mulla on ihan luokkainen siima, mutta alkuun voi auttaa harjoittelu, että ottaa vaikka tällaisen kutosen vapaan kasiluokan siiman. Se auttaa vähän siinä ajoituksen oppimisessa. Kalastuksen kannalta tärkeä taito on osaa korjata siimaa, jotta saadaan esimerkiksi vapaata uittoa pintaperholle.
kaksi vaihtoehtoa, miten sen voi tehdä. Heitetään ensiksi siima pinnalle ja korjataan siinä. Näyttää täältä. Eli heitin siiman vaan suoraan veteen. Kun siima oli pudonnut veteen, tein korjausheiton tonne ylävirran puolelle. Toinen vaihtoehto, oikaistaan hieman, eli tehdään ilmassa jo toi korjaus, eli tehdään niin sanottu kurotusheitto. Normiheitto, pysäytetään vapaa etupisteessä siinä etustopissa, ja sen stopin jälkeen kurotetaan sinne puolelle, kun halutaan se korjaus tehdä. Näyttää tältä. Saiko sitä selvää? Sain.